Tähän mettiin. Come on, man, open up! You gotta let us in! Forget it! Just. OJ's are crawling all over my shop! Hei, onks tää? Asekkaa. Who does he think we are? Exterminators? Lisää sompeja. Mukavaa. Ai, tää on tämmönen nyt tota... Niin. Defendi. Täällä on kauheasti kaikennäköisiä aseita, mutta niitä ei saa käyttöä. Wow. Mm. Ne on ydinkärjen kestävän lasin takana. Antaa noitte hoitaa suuremman ampumisen. Itse sitten hakkaa näitä. Ui, mitä vittu, se tarttuu huilut ikkunan ulkopuolelta kiinni. Hei! Take my hand! Näköjään pystyy... Jumalauta, sotilas. What are you, crazy? Spare the heroics! You're slowing us down anyway! What's the matter with you? She's your girlfriend, isn't she? Shit, my gun's jammed! Give me your gun! Yeah, you idiots can fight it out if you want! I'm getting the hell out of here! Nyt tulee tommosia. Ui! Vittu. Oi jumalauta. Nyt alkaa jo vähän. Jumalauta, lenni tolla. Ei joku luota, ne lentää tänne oikein. Niin. Ah.
nää niinku vaikka väitet niinku nelosessa piti olla pahempia vihollisia kun ne osaa lyödä ja tehdä. Mutta sanoa, että tässä on vasta niinku enemmän edistystä. Hei! Ja tolle ja muu. Hitto. Come on! Tommonen karatti. Takka oli vaan pelkkä tampuminen ammuja, et oli jo ensi Nice work down there. Good news is, I got some folks coming for me in a bus. Any minute now. If we can make it on board, it's a straight shot from Tall Oaks Cathedral. People are evacuating there. Heard it on the radio. But that's a big if. It's a shitstorm out there. We ain't waiting for any stragglers. Yo, Japanese dude, get the gutter. Let's get out of here. Marcus, okay? I don't want to be here. Mitä vittua missä? Mitä kun hän on nää? Täällä on kauhean ryhdy. Ei niin. Kaikki hyörii ja pyörii ympärillä. Yksi vaan juoksee sen keskellä. Tää on kunnon fanhaukka. Ei vittu! Oh, hei! Mitäs nyt meni? Hei! Meni äsken ihan valkoinen. Ai sä olit maassa, et mä huomannut mitään. Jolla haulikon panokse. Tässä on nyt tosiaan selviytyy vai? Näköjään. John! Jätetä! We can't hold out here! Get into the next room! Come on, people! Tai jotain. Joo. Oh, meinaatteko tää tästä pienestä vastaan? Oikeesti. Jos tänne. Wow. All the fucking time. Come on, you big tubby shit! Hei! Bring
yhtäkkiä mä katson otsikkoa. Mikä se? Kuoliks? This way! Come on! Move it! Move it! Siinä oli jotain haulikonpanoksia. Ah, tuuks sä? Pistä nyt pappa se ovi kiinni. Just hyppää tuo tommonen läski. Tän et tuu tänne nyt. Oikeesti. Ui! Vai vittu. Ei se puristelee sua. Ei vittu! Mäki oli ihan... Kot joudut auttaa mua ja tuo ja tuo ja mua ja... No. Koulubussi. Va. Ai vittu, mä asuin siihen. Niin, hyvä, toi aukas sen. Let's go, let's go. Ja mä annoin sulle aino ensin, mikä on tossa. On mulla vielä, mutta vittu. Tulee mulle luotaan. Joo, just. Ei vitsi. Mitä sä saat sitä, mä ammun. Vai kuvassa, ammussa sitä, mä menen tänne auttaan. Mit? Hei, mitä? Mitä hemmettiin? Ei jumalauta, mikä tilanne. Vitsi, kun mä voin tehdä kaikkea samaa aikaa. Ei! No. Ei! Tehdä kaikkea samaa aikaa. Niin, siellä olet zombi. Mä yritän ampua niitä zombeja siellä. Ei vitsi, mikä kohta. No voi vittu! Siinä oli jättä rykkänä näkään. Kyllä se aika pitkä oli. Meniks meidän melkein pari tuntia?
Kyllä kato akkua saa heittää heti kun on haulikolla.